No niin, täällähän meikä on Tahvon kanssa kävelemässä tuossa. On perkele lämmintä keliä kyllä, ei voi muuta sanoa. Kyllä tullut kesää niin saatanan rytinällä, että huhhuh. Se on tuo järvi tuossa, onko se Kiurujärvi, niin sehän ihan täysin sulaa jo. Tuohonko sitä pitää mennä venettä ensimmäisenä liottelemaan, että minä vähän nyt syvyyskarttoja katon, niin kyllä siinä semmosia otollisia pattia on, mitä voisi käydä tarkastamassa. Että. Mutta se on tiellä päin niin ollut kun nakutettu ainakin siellä, missä minä ennen asuin, niin se kuha kun nakutettu tulloo silloin siihen jokken noussu, niin viime vuonna se taisi olla toukokuun alaku, ei kun vittu, oliko se huhtikuulla, en muista. Mutta se on aina sammuhin aikoihin. Mutta kai se on tuossa tuon kuhan perään lähettävä, kun saa sen vennen nyt niin, tänne. Niin. Jostahan se on aloitettava, ennenkin pääsee sitten niin sanotulle pääpaikalle, apajille, järville. Niin. Mistä vähän tietääkin, että. Ja sen järven minä nyt tunnen kuin omat taskut, että tämä on vähän vierrampi, että minä olen ikinä käynytkään, mutta kyllä minä aion tuotakin käydä koettamassa. Niin. Sieltäkin löytäisi jotain mestoja. Mutta pitää tuossa saada lämmityksen lähteä. Vaimo on tallilla. Lastin kanssa lähti käymään hevostallilla. Hevosille heiniä antavat ja touhuvat ja meikä jäi saunan lämmitykseen ja lämmitetään sauna. Sitten taas lapset nukkumaan ja on se tuo lasten kasvatus, se pikku lasten kasvatus, niin en muuten vittu tiedä, että ei ole muuten vaimokka, mutta vaimon kanssa niin mietittiin niin 2 vuotta, niin ei sitä monta yötä ole täysiä unia nukuttu. Vaimokki kun joutuu jat imettämään koko ajan, niin Eliami on tissin kimpussa, niin ei siinä paljon nukuta. Ja sitten minäkin kun olen Eemin kanssa nukkunut, kun Eemi ja Eliami nukkuu eri huoneessa, niin minä nukun toisessa ja vaimo toisen kanssa toisessa, niin sitten kun kaikki hampaat on kasvanut, niin joka yö, aina kun yksi hammas kasvaa, niin kipuu ja ne huuttaa pitkin yötä, niin ei siinä monta täyttä yötä ole. Että. Välillä tahtoo vähän silmän alukset olla tumminen, että välillä kun ihmiset ihmettelevät, että minkä takia ne aina silmän alukset mullekin on tummat, niin tehkee pari lasta tuossa niin vuoden välillä, että pari lasta, niin ensin tietää yhden ja siitä muutaman kuukausin pyörätä, että seuraavan, niin siitä sitä voi sitten ruveta miettimään, opettelemaan, että valvottaako. Mutta ei se haettu, siihen niin tottuu, että suohan nähdä, että montako lasta sitä tullut, että mittepä ihmiset veikkot. Myöhän ei käytetä minkäänlaista ehkäisyä. Ei minkäänlaista. Vaimo sanoo viimeiseen, kun ensimmäinen syntyi, että imetys on se suoja, ettei tule niin vittu epäkaavan mennyt, kun seuraava Eliami on tulossa sieltä. No nyt on se imetys tainnut suojata, että minähän lasken aina nitrotankkiin. Lasken niin kuin perille asti, että minä olen tässä ruikkinut sisään, tässä niin kuin kauanko tässä on ruikittu. Että ihan siitä lähti, kun nyt Eliami viimeisin syntyi, niin olen nakannut lastit, tavarat sisään. Että. Ei ole vielä annakkaan pamaata. Milloinka tullut? Heittäkääpä arviota. Montako lasta tulloo vielä? Heittäkääpä villiveikkaus. Katsotaan, mennäkö sitten oikein joskus. Tai ei niinku minkäänlaista ehkäisyä. Ei mitään järkeä niinku. Ei niinku mitään järkeä käyttää ehkäisyä, kun ylipäätään, että kumeja, niin hei vittu. Kukaan nyt vittu käyttää, jotta kumii. Ihan niinku. Ei minkäänlaista tuntumata kumille jostain. Ei minkäänlaista tuntumata. Ei tunnu, ei niinku mitään, ei minkään näköistä.
Minä en ole ikinä käyttänyt kumia. En ikinä ole kumia laittanut mulkumpia. No joskus on pitänyt valehdella, kun joku on halunnut. Niin vähän vaan rapisuttanut jotta pimmensä paperia, josta nyt on. Niin tuota... Näin se vaan homma on. Tietenkin niitä joskus sitten joskus sattui olemaan jotta sukupuolitaatiakin, mutta ne on hoidettu pois. Pien asia, että ei mitään hiviä tullut ja näin. Se on pien asia. Eikä munat ole tippunut pois. On ollut paskasta persettä ja kaikkea. Näin pois ja näin pois päin. Ja tulehusta ja mulukku on turvannut välillä kuin termospullo. Ja olihan niitä aikoinaan. Kaiken näköistä. Mutta kyllä se siitä, kun porskuttaa vuonna. Mutta sitten varsin, kun on niin kuin parisuhteessa ja naimisissa, niin ei vittu mitään ehkäisyjä kannata kumeja käyttää. Tuo homoja homma. Joo, tahva. Nyt me tultiin pihkoon. Laitetaan vielä ihmisille tuota videota linjalle ja sitten minä rupean saunan lämmityksessä ja illan vietto. Tässä on ollut oikein tehoviikot ulkoauksessa. Että ottaa itsekin. Tai itekin on välillä mennyt kärryllä, tipahtanut sekaisin, että tipahtanut kärryltä, että montako vitun videota minä olen tänne laittanut. Että niin paljon on tullut videota pistettyä. Että me en ole niinku tipahtu kärryltä. Oi, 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 oi. Mutta sitähän se vlogaus on. Pitäis vaan olla mahdollisimman aktiivinen. Mahdollisimman aktiivinen ja laittaa paljon videoa tulee. Näin se homma etenee. Mutta varmaan sitten niin kalakisassa sillä merikarvilla niin menee ne isot pleksit piässä. Ne päässä mennään. Mutta minä rupean laittamaan tänne videon tässä ja millä linjalla ja rupean sitten saada lämmitykseen. Ja eiköhän me sitten huomenna palata Niilon kanssa videossa. Niilon kanssa tehdään jotain sitten huomenna. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.